Mitä sinä haluat juoda? Kupin kahvia. Tai kuinka paljon meillä on aikaa ennen kuin elokuva alkaa? Melkein tunti. Kello on vasta 8:15 ja minulla on jo liput. Maksimo on tässä ihan lähellä. No, sitten minä otan lasin valkoviiniä. Tarjoilija, saanko yhden valkoviinin ja yhden oluen? Jutta, ennen kuin unohdan, saako kysyä sinulta jotain? Tietysti. Mitä? Minä saan ensi viikolla palkan. Etkä sinä tiedä, mitä tehdä sillä rahalla. Se ei ole mikään ongelma. Sinä voit antaa sen minulle. Älä nyt höpötä. Minä aion ostaa uuden takin ja uudet kengät. Tämä takki on hirveän vanha. Minä olen kyllästynyt tähän. Voi Raukka. Etkö sinä osaa vielä ostaa takkia yksin? No tietysti minä osaan, mutta ostan aina melkein samanlaisen. Ja sinä luulet, että minä voin auttaa sinua? Minä olen siitä aivan varma. Ihan totta. Sinä olet nainen ja sinulla on hyvä maku. Ymmärrän. Me etsimme sinulle hienon takin yhdessä. Ja minä tarvitsen myös uudet kengät. No sitten me ostamme sinulle myös hienot kengät. Mutta milloin? Minä saan palkan keskiviikkona. Vaikka perjantai-iltana, kun kaupat ovat illalla auki. Tai sitten lauantaina. Kumpi sopii sinulle paremmin? Lauantai. No, sitten lauantaina. Tapaammeko kello 11 Stockmannin kellon alla? Kiva. Sovittu. Anteeksi, saanko laskun? Ole hyvä. Aina sinä maksat. Häiritseekö se sinua? No minä maksan, kun sinä olet vielä tuollainen köyhä opiskelija. Tarjoilija, saanko yhden valkoviinin ja yhden oluen? Anteeksi, saanko laskun? Minä saan palkan keskiviikkona. Tai sitten lauantaina. Vaikka perjantai-iltana, kun kaupat ovat illalla auki. Tavataan taas.